viimeinen hyppy. Nyt laukaisi itsensä sieltä reiästä. Ja sitten hyvä ponnistus ja hyvä veto. Koko ajan hyvä. Sekä lento tasaisin rauhallinen, että myöskin hypyn pituus näytti olevan varsin hyvä. 79 metriä. Nyt tuli matematiikkaa. Nyt nähdään sitä vaan, että mitenkä tuomarit arvostelivat tämän hypyn tyylin. Joka tapauksessa hän on suorittanut kaksi loistohyppyä. 18, 17 ja puoleen, 19, 18, 18, 119 kokonaista 4. Etteiköhän vaan tullut kultaa. 119 kokonaista 4 tuli tästä. Ja kansa juoksee Kankkosen luokse. Kultamitali on